Kiitoksia puheenjohtajalle ja älkää pelätkö, pääsette kyllä hyvin kahville nopeasti, että 50 minuutissa, kun lupasin tässä kommentoida, että on en tiedä mitä Eetun piti puhua, mutta nopeasti muutamia hajakommentteja ja valmistautumattomana, jos näin voisi sanoa kerrankin, mutta aihe tuttu kyllä, sinänsä en pelkää sitä ottaa kantaa. Eli muutama asia Lahdesta, eli me lähdettiin 2011 ja sen verran vielä kiitoksia kaikille, ketkä on tätä ollut rakentamassa, koska tämä tutkittu tieto, itsekin tutkija taustaltaan ja paljon käy sitä debattia. Eilen kävin just yhtä referee-tarkastusta tämmöiseen palveluiden järjestämiseen ja muuta, niin tähän on Suomessa yleensä semmoinen alue, että palveluiden järjestäminen, tuottaminen, teknologia, asiakkuudet, johtaminen, niin ne on hyvin kapealla kontekstilla. Ja meillä ei ole käytännössä, ja vielä vähemmän sitten niitäkin, on kummallakin kokemus, että on käytännön johtamista, tutkimista, niitä sitten se on muutama prosentti. Ja tämä tekee se meidän ongelmasta, me tarvitaan kumpaakin vuoropuhelua, ja tämä tilaisuus on minusta erittäin hyvä, mitä on tässä välillä kerkinyt itsekin kuunnella ja saada taas piristää muistia. Mutta sitten ne asiat Lahden osalta, ennen kuin menen noihin kommentoihin, eli me lähdettiin 2011 miettimään 2-3 reunaehdolla, että miten me selvitään tulevaisuuteen. Lahti on niin kuin Tampere, ison työttömyyden omaava kaupunki, lähemmässä 28-19%. Meillä on niin sanottu potilasvirtatutkimus peittävyys alle 40%, eli asiakkaat segmentoi hyvin vahvasti. Sitten meillä on resurssipula, ja resurssipula on kahdessa. On rahassa iso ongelma, ja sitten on myös henkilöstösaatavuudessa. Ja nämä, kun me mietittiin, me lähdettiin, että mikä semmoinen malli on, lähetettiin kaikki meidän lääkärikunta ja ylilääkärit ja vastuualuejohtajat miettii ja haettiin yliopistomaailmasta, käytiin kansallisia, kansainvälisiä kokemuksia, niin haettiin vähän jokaisesta hyviä puolia. Ja ei voi sanoa ihan rehellisesti, ei ole yhtä mallia, mikä ratkaisee näitä. Näitä on erilaisia, niin kuin te tänään kuullut kokemuksia. Napolissa on erilainen ja siellä on vieläkin sairaala valmistunut, kun kävin katselemassa. Kaverit vaan sanoi, että tähän se tulee joskus. No Ruotsissa on sitten taas hyvin erilainen malli, niin kuin tiedätte. Kaikki yritti itsekin benchmarkata. Kaiser Permanente on tosi hyvä, se on vakuutuspohjainen. Ja kaikista löytyy jotakin hyvää, mutta ei ole täydellistä. Se voi rehellisesti, eikä Lahdenkaan täydellinen. Siksi me tarvitaan tätä vuoropuhua, että miten me pystyttäisiin lähemmäs sitä täydellistä mallia tässä. Niin me kutsutaan, lapsella on monta, niin me kutsutaan niin sanottu klinikkamalli. Ja mihin se klinikkamalli tässä oli hyvä, niin mä vielä kertaan, kun monelle on varmaan oudon pitää, että niin se perustuu siihen, mitä ollaan myös Pohjoismaissa käyty katsoa, että alhaalla on lähipalvelussa terveyskioski, meillä oli kaksi, nyt se on yksi, ja se yksi terveyskioski on kauppakeskuksessa. Se ottaa vahvasti kymmeniä tuhansia ihmisiä sieltä päivittäistavarakaupan samalla asiakkuuksien yhteydessä, että se on ihan mietitty asia. Sitten Ylöjärvellä muistaakseni on vain toinen Suomessa ollut. Voi olla, että nyt on jollakin ollut viritteillä. Sitten toinen taso on lähiklinikka. Lähiklinikkoja on 2-3, nyt me kasvettiin vähän, tuli Nastolan kanssa liitos, eli 120 000 asukasta, eli varmaan joudutaan miettimään tätäkin, niin kuin tässä tuli hyvin, niin tähän elää koko ajan. 2 vuotta ollaan nyt johdettu ja suunnitelmu, jolla on ehkä vähän reilu puoliväli päästy, 2-3 vuotta, kun ollaan tehty töitä. Että se kuvasta ehkä sen muutoksen kokonaisuutta. Ja kolmas on tämä, mitä tässä tuli, tämä pääterveysasema. Ja sitten on listautuneet, listautumattomat asiakkaat. No miksi on niin iso tämmöisen muutoksen läpivienti? Koska samaan aikaan sun täytyy asiakkaat hallita, tiedottaa, viestittää, miten ne menee ne asiakkuudet. Sitten täytyy tilat, tilojen on tuettava toiminta. Ei voi tehdä niin, että on vanhat tilat, vanhoiset sähköt, järjestelmät. Se on vähän niin kuin mä sanon auton vertaus, että nyt kun tulee kesä, jättää ne nastarenkaat ja toteaa, että antaa olla, että mennään nastarenkalla vaan koko kesä. Vaan sun täytyy aidosti tietojärjestelmät, johtamisjärjestelmät, rakennejärjestelmät, tilajärjestelmät. Meillä on kaupunki tehnyt linjaukset 70 miljoonaa investoida. 65-70 miljoonaa. Ja se on iso summa isollekin kaupungille tähän toimintaan. Ja se on tehdään niin, että toiminta tulee uusiin tiloihin. Ei tehdä sitä johtamisjärjestelmää, että uusi toiminta vanhoihin tiloihin tai vanha toiminta uusiin tiloihin, vaan uusi toiminta uusiin tiloihin. Ja se vaatii kauheasti miettimistä. Ja meillä on tässä sitten täälläkin Kari on vastaava lääkäri, niin pystyy näihin yksittäisiin asioihin kommentoimaan, jos joku haluaa tai kahvin jälkeen, kun joudun poistumaan, niin vielä kysymään. Ja tämä on niin kuin kokonaisuus, että sitten ei voi oikein tietyllä tavalla irrottaa. Jos irrottaa jonkun, se on, kun joku haluaisi meilläkin enemmän klinikkaa, joku haluaisi enemmän kioskia, niin se on tietyllä tavalla se potilasvirran tutkimuksen, missä me lähdettiin tutkitusta tiedosta, niin se
se tavallaan kertoo sen, että Lahdessa on se perusproblematiikka, niin kuin monessa tämän kokoisessa kaupungissa, se, että asiakkaat on hyvin erilaisia, ne tarvitsee hyvin erilaisia palvelua, mitä tämän päivän aikana tullut, ja ne kohdentaa, ja niiden tarpeet, ja sitten ne, mitä me pystytään asiakasohjauksessa tekemään, niin ne on hyvin erilailla. Eli voi sanoa, että 80-20% sääntö, tai se, että 80% kuluista vie 10% asiakkaita, niin se pätee kyllä ihan hyvin Lahdessa. No sitten sen verran vielä tämän listauksesta, että me ollaan pääterveysasia listattu noin, me aloitettiin 7000 ja nyt me ollaan noin 10000 listattu tähän mennessä ja sekin on vielä osaltaan kesken. Mutta sitten kun täällä oli hyviä kysymyksiä ja niihin, mihin piti vastaakin, että onko sitä integrointi parantanut, onko saatavuus, onko valinnanvapaus, niin miettikääs vanhaa, kun mäkin olen Lahdessa 2-3 on turkulainen syntyjä, niin on ollut tosi vaikea itsekin segmentoida itsesi ja kokeillut ihan käyttäjänä yksityistä ja palveluja ja julkista palvelua, niin vanha järjestelmä, kun mietitte sitä, vanha järjestelmä oli sitä, että jos sulla oli eri terveysasema, sä asuisit esimerkiksi Launeella, keskustassa tai missä kaupunginosassa vaan, niin kuin täällä Helsingissä, niin sä et se kaupunginosan vanki. Toisessa kaupunginosassa meni kaikki hyvin, tuli asiakaspalautteet, siellä ei oli lääkärit, oli terveenä, sitten toisessa oli sairaat asiakkaat ja lääkäri sattui saamaan flunssa. No eihän se pelittänyt, kun ei voinut siirtää. Siellä oli jonot, sattui olla 3-40 päivää ja toisessa kaupungissa oli pyörämatkan tai kävelyn päivässä saattoi olla 50 päivää. Ja mä ajattelin, että voi herskutte, eihän tämä nyt voi olla totta. Mutta se oli vain suomalaiset järjestelmät. Eli se oli saman kaupungin alueella itse tehtyä ongelmaa. Eli vähän tästä, kun mulla sieltä historiasta tunnette 1200-1400-luvulla tsaarin käskyt, niin samalla, että meillä oli vain tämmöinen rakenne, mitä me on pakko noudattaa. Ei se ollut asiakkaiden etu, ei se ollut meidän etu, ei se ollut lääkäreiden etu, ei se ollut hoitajien etu. Se on vaan siitä, kun se on tsaarin päiväkäsky tullut, että näin mennään ja kaikki kärsikö tasapuolisesti. No kyllähän sitä oli pakko aloittaa päätteiden kanssa keskustelua, että voiko olla totta nyky-Suomessa, että sä vaan satut ole toinen postilukeudu 10 metriä, kun itsekin asuin, niin toisella puolella menee hyvin kaupungissa, mutta toisella puolella meni tosi huonosti. Ja tämä oli Lahdenkin tilanne 2012. No nyt lopputulema ei ole se, että kaikilla menee huonosti, vaan me tasataan. Me tässä uudessa järjestelmässä tasataan, koko ajan siirretään. Tarkoitus on siirtää lääkäri, siirtää hoitajia, siirtää asiakkaita. Mutta niin kuin tässä hyvää tutkittua tietoa tuli, niin tämä on meillä alussa. Sitten mä sanoisin, että puoliväli ehkä oikein, semmoinen 4-5%. Me joudutaan vieläkin mitte, että millä me voidaan siirtää. Tällä hetkellä klinikoiden välillä me voidaan siirtää kevyitä ajokortti, mutta ei voida siirtää koko hoitosuhdetta. Ja se on se suomalainen ongelma tällä hetkellä. Että ei voi kokonaan hoitosuhdetta, että siellä on vastaavat lääkärit, joutuu tietysti ottaa se koko hoitovastuun siitä. Mutta kevyissä voidaan jo, että koko ajan päästään, niin kuin tässä tuli ruotsalaisesta Litte Petre, niin kuin Kurri sanoi, että parempaa ja parempaa päästään pikkuhiljaa. Mutta vieläkin on paljon asioita, ja kyllä mä niin kuin suoraan itse saan hallintojuridiikka oikeusdogmaattisesta aiheesta väitellen, niin meillä lainsäädäntö on aivan jostakin. Siis se ei mahdollista ihmiselle järkevää toimintaa. Mä sanoin, kun saisi niin kuin järkevän toiminnan lainsäädännön mahdollista, mutta kun lainsäädännöstä sitten me ammattilaiset katsoivat sitä, mä sanoin, että kattokaa nyt tosta, ei tämä anna tätä. Ne on jokainen erikoisala ihmisiä. Mulla on 20 lisenssiatti, maisteri, tohtori siinä kertomassa, että tämä ei mahdollista tätä. Jokaisella ja sitten raportoidaan ja käydään sitä keskustelua. Niin sanonut monta kertaa, että kyllä me 5 miljoonan kansalla on jossakin hyviä, tätä hallinnon byrokraattisuus, sitä mä oon ihmetellyt, sinänsä, että tilaisuus osuu täysin niin kuin naula arkkuun. Ja toivon, että tätä keskustelua jatketaan, koska nyt me tarvitaan poliittista päätöksiä, just tämmöistä tutkittua tietoa, vuoropuheluja, esimerkkejä kansallisesti, kansainvälisesti, ja Lahti ottanut rohkean ratkaisun, ja varmaan joudutaan mekin vielä tässä suurennusasemassa monissa asioissa. Varmaan joku valtioviranomainen, mutta ei tällä missään nimessä saa tehdä, vaan teidän täytyy palata siitä, että kaikki kärsikö Lahdessa tasapuolisesti. Ja epäilen, että varmaan tämä on niin kuin kova debatti, ja on meillä päätöksenteossakin tätä käyty keskustelua jo, että voiko näin olla. Mutta lopputulema, se mihin ne kysymykset oli, kiitos kattelin Hämeenlinnan puolelta, niin hyvin samantyylisiä integraatiota on parantanut. Meillä sen päihdepalveluissa, sosiaalipalveluissa mietitään uuteen terveyskeskuksen tsekakerros 1004 varataan kokonaan niiden vuoropuhelua, etäkonsultaatiota kokonaan yhteen paikkaan, ihmisiä ei segmentoida, palvelu Santra meillä on tällä hetkellä siiri laitetaan, mietitään palveluohjausta niin pitkälle, että ei ole vastuun puolella enää rajoja, vaan on ihminen, jos on monisairas vanhuinen, niin se tarvitsee terveyspalveluita, lääkäripalveluita, se tarvitsee kotiinvietyjä palveluja, se tarvitsee telematiikkaa, kaikki samaan paikkaan samalla ohjataan palveluohjausta. Me ei ole siihen vielä päästy, mutta seuraava haave, että se menisi koko vastuualueiden yli kokonaan, nyt se on enemmän avopalvelu. Että eihän ihmistä kiinnosta
millä tavalla ja kuka sen tuottaja, mitä juridikka sanoo, vaan se, että hän saa hyvää palvelua. Ja tähän me yritetään nyt vielä eteenpäin päästä. Sitten tämä terveysneuvo, just mikä iso kuva tässä tuli, niin se ohjaisi kaikkia, myös sitten sosiaali- ja vanhuspalvelut tässä, jotka samalla saataisiin integroittua. Kyllä se mahdollista luo tämmöinen hyvin paljon, kuin se, että ne on avopalvelu olisi hyvin hajautettu ja hajajohdettu. Sitten saatavuus on kattonut. Toinen kysymys oli, saatavuudessa on tällä hetkellä meillä, riippuu nyt kaupungista, niin se on joko sama tai joissakin parantanut. Ei ole kuitenkaan heikompi kokonaisuudessaan. Meillä kriteerit on, mutta voi sanoa rehellisen nimen, ettei välttämättä kaikissa parantanutkaan. No miksi ei ole kaikissa parantunut, on se, että kustannushyötyä, pyysin just talouspäälliköltä, niin mulla on 10% kokonaistoimintamenosta tammi-elokuun 2013, tammi-elokuun 2014 vähennetty. Eli 10%. Vanhassa järjestelmässä se olisi tarkoittanut armotonta saatavuuden heikkenemistä. Eli kyllä sinänsä osoittaa, jos 10% pystytään kustannuksista vähentää ilman, että saatavuus on, kun vertaa niitä lukuja, niin mahdollisuudet on vielä tosi hyvä. Ja se on oikeastaan yllättynyt itsekin siitä, että samaan aikaan saatavuus on pysynyt ja kustannukset on tippunut. No sitten oli vielä tämä integraatio, valinnanvapauteen liittyvä kysymys. Ja siinä mä näen suuri osa, että suomalainen lainsäädäntö ei nyt ihan vielä pysty tavallaan näkemään sitä asiakkaan kannalta. Tässä käytiin keskustelua monen lääkärin kanssa ja pohdiskelua, että vielä pitäisi pystyä vähän parempaa ja nähdä näitä uusia toimintamalleja. Eli siinä käytän just sitä sanaa, että ei pitäisi lainsäädännön sulkea järkevää toimintaa, mikä asiakkaalle. Nyt meillä tuntuu vähän enemmän, että luetaan mieluummin lakikirjaa ja katsotaan sitä, että mitä saa tehdä, kuin se, että mikä olisi järkevää tehdä ja mikä olisi asiakkaan kannalta paras. Meillä oli tällä hetkellä myös Lahdessa, niin näyttää, että erittäin positiivisia. Meillä on palaute tullut tammi-helmikuulta 2015, niin 77% erittäin positiivisia ja negatiivisia, eli 3%. Eli tämä on tämmöinen happy or not kysely, niin se osoittaa sen, kun verrataan vanhoihin, että samalla tasolla pysytään tyytyväisyyden kanssa. Siltä tosin integraatiossa on parannettavaa, päästään syvemmälle, palvelusaatavuus on pysynyt. Kustannustehokkuus on parantunut tuon 10%, ja sitten vielä valinnanvapauksessa täytyy saada vaan kaupungin sisällä plus maan sisällä vietyä eteenpäin. Kiitoksia puheenjohtaja.